Lähetäänkö Kaljalle? Tekis kyllä mieli, mutta huomenna tärkeä kokous. Onko se käynyt siinä uudessa horsepaarissa, joka aukastin pari viikkoa sitten? En oo. Lähdään tsekkaan se. No kunhan se jää yhteen. Mitäs meinaa nähdä vaiva? Yö vuorossa. Joo. Sanoisin, että se on siinä. Tää on aika tunnelmallinen mesta. Pitäis varmaan tuo Maria tänne joku kerta. On se käynyt. Ihan totta. Milloin? Pari viikkoa sitten. Maria on kyllä ollut viime viikon yöllä. Oot sä ihan varma? No voi olla, että minusta päin. Sä kotona tarpeeksi? Ei. No moi. En muista. Ihan kohta. Täytyy lähteä. Muijas matse. No, sä menet kotiin. Mä tilaan olueen ja ehkä jotain muuta. No, käy kiinni. Kaljalla muistetaan käydä, mutta ei hoitaa yhteisiä asioita. Taas yövuoroa. Tai sitten joskus päivävuoroja. Voitais viettää iltoja yhdessä. Pitkään aikaa. Tää säkään ole koskaan kotona, kun mulla on vapaana. Istut siellä toimistossa syö myöhään tai missä liä. Tätä kännisten ämmien seura kiinnostaa enemmän kuin mun. Toi ei pidä paikkaansa, mä haluan olla sun kanssas. Oliks hyvän näköinen? Mä olin Peten kanssa, se on varmaan tosi hyvän näköinen sun mielestä. Sä näet mun salkkuus. Mä ite omat salkkuus. Hitto, se jäi sinne Horsen baariin. Täytyy käy hakeen sen. Älä mene. Sehän on mennyt jo kiinni 11. Mistä sä sen tiedät? Oot sä käynyt siellä? No kerran, pari viikkoa sitten. Käytiin kavereiden kanssa silloin, kun se avattiin. Milloin? Silloin, kun sut piti lähteä taksilla kotiin ja mä jäin sinne yksin. Mä oon ihan varma, että mä kävin tänään ekaa kertaa. Sitä mukavasti muistetaan vai? Ethän mene sinne enää tänään. Saat sen salkun ihan varmasti huomenna.
Terve. Tällä näkyy mitään saa. No ruskea salkku, kun näkyy missä. Onks tän salkkua näkynyt missään? Ei sitä salkkua.